video on ohjattu Campus Clubin yrityksille. Houkuttelemme teitä mukaan tietoturvallisuuden johtamisen kurssille. Minun nimeni on Ilona Ilvonen ja toimin kurssin vastuuopettajana. Kurssilla minulla on lisäksi apunani kurssiassistentti Karan Menon. Mistä kurssissa on kysymys? Kurssilla pyrimme selvittämään tietoturvallisuuden tilaa yrityksissä ja keskitymme tänä vuonna erityisesti digitalisaatioon ja IoT:hen. Käytämme kurssilla apuna tietämysriskien tunnistamiseen kehitettyä mallia, KSR-mallia, ja tämän mallin perusteella voidaan joko keskittyä yrityksen toimintaan laajemmin tai vaikka valita tietyn alustan tai sovelluksen käyttöön liittyvien riskien tunnistamista. Tavoitteettamme olisi saada mukaan tänä vuonna esimerkiksi 15 yritystä. Viime vuonna Campus Clubilta osallistui tähän arviointiin 6 yritystä ja joko tämän esityksen seuraavalta kalvolta tai tarkemmin SlideShareissa jaettavassa kalvosetistä voi tarkastella, minkälaisia tuloksia viime vuonna arvioinnissa saatiin. Käytännössä arviointiin osallistuminen tarkoittaa yhteen haastatteluun osallistumista joko joulu- tai tammikuun aikana. Käytämme apuna KSR-mallin pohjalta tehtyä visualisointityökalua, jonka on kehittänyt Granite Partners. Tämän työkalun avulla saamme esimerkiksi tämänkaltaisia visualisointeja erilaisista riskeistä ja niiden suhteuttamisesta toisiinsa. Jos kiinnostuit, ota yhteyttä lokakuun aikana allekirjoittaneisiin. Kiitos!